No niin. Piti taas ruveta kuvaamaan videoa. Just Siilistä tultiin. Niin piti käydä Wunderbaania ostamassa ja suojakuoret puhelimeen, ettei mene rikki heti. Vähän tästä poppia huotetaan kohta ja uuden kappaleen löysin, joka soi yllättävän kovasti. Joo. No niin, nyt alkoi. Hyvin rämissöö. Niin se kontti pitää avata tuolta. Vähän on jo hämärä. Joo. Näkyisiköhän tuolla laanissa yhtään kuvata? Pistetään pausille. Käy hakemassa sisältä Ohtolaa. No niin. Nyt lähdetään käymään laanissa. Auttakohan tumitti valo? Kyllähän se vähän auttaa. Onko mulla salama päällä? On. On vähän pimeitä jo. Tulis vaan kesä nytten, niin pääsis sitten ajamaan kunnon rallia tuonne peltotiellekin. Käydään kahtelemassa golfia ja pitää lippa hakea korolla. Vähän matalle sitä. Siinä on vittu jatke. Siinä on patrolliprojekti. Tarkoitus olisi pistää tuo golfin koppa tai sitten anglia, joka on tuolla mikäs? Hangessa, niinpä. Täällä hommassa on takapenkki, niin tuommoinen liina pitänyt pistää. Ei mene vaatteet.
Se on vähän niinku jumissa. Liukasta on. Siinä on toinen samalla, 4-ovinen. Joo. Huomenna varmaan tulloo tuo kaveri käymään ja sit tulloo isoveli. Pitäis tuo golfi huomennakin pois ottaa tuosta hangista, niin pääsis ajamaan. Niin tämmöstä vitu rinkiä myötällä ajettaan vuo. Ei oikein näe kun pimmetä, sanoin jo kyllä, mutta paska autolamppu. Tuolta. Sitten tuolla on mutka. Menee tuolta puitten takkaan ja tulloo tästä sitten. Tuolla on tie tuolla. Tuosta näkyy vähän, mutta ei nyt ehkä kameralla paljon näkyy. Niin ja no, tuolla on mitään oo. Siinä on vammaskersantti. Se vähän niinku kans projektina tossa pitäis laittais kuntoon, niin pääsis kaivuuhommiin. Hirveen uhaa on minullakin. Siinä on viiati, koppa ja siinä on moottorikin paikalla, muistaakseni. Takaisin pihaan. Vielä vähän musiikkia kuuntelis ja sitten lähtis saunassa käymään ja vähän jotain söisi. Kunhan on kello tarpeeksi, niin menis sitten nukkumaan. Huomenna koulun perkele pitäis jakso mennä. Siinä on Jamesi kaivuri kanssa. Siinä on McCormick. Olikohan se? Tai se oli. Pylväs porakoneetta ja huomenna kun pääsee onneksi jo 2 koulusta pois, niin sitten pitää ottaa ehkä 4-5, niin tullo se Aleksi tänne meille ja sitten ehkä siinä 5-6 aikaan kanssa tullo se toinen kaveri käymään. Tai 9 se tulloo, mutta niin kummissi. Mitäköhän kappaleita myös seuraavaksi laittais. Pitää ehtiä joku. Tätäkin kappaletta taisi jo videolla huuattaa, mutta otetaan toisen kerran.
Hirveesti rämissä. Tässä jotakin eristeitä varmaan piste. Tämmöstä täällä on. Kohan mä muuten tämäkin näytin, tämä konehuone. Joo, semmoista on. Pitäis vähän putsailla ja tuonne uusin tuon bensan suodattimen ja tuolla en tiedä näkyykö, mutta uusi öljyn suodatin löytyy ja semmosta. Joo. Ihan tuo minun makkuun soiti hyvin. Hyviä. Se pitäis varmaan nyt viikonlopun aikaan niin tuosta tuo hitsata ja varmaan helmaa vähän jostain keksiä ja sitten täältä vittu tuo ja sitten tuo iso tuolta ja sitten on tuossa on mättää ja sitten tuolla on ja olihan sitä ehkä jossain muuallakin. Sitten on tuolla mitäköhän se myyjä sanoo. Kuulemma jossain tuolla pohjassa tai perkele. Tuolla niinku no näytetään nyt samaan tien. Tuolla on vissi jossain aika paha. Se pitäis kahtoo. Niin näkyy. On aika paha jälkeen näkyvissä ja joo. Huomenna varmaan uutta Huomenna varmaan uutta videosta. Pitää kuvata kun pääsee ajelemaan ja sitten uutta videoa ja varmaan se Aleksi pistää kuvaamaan. Kun ei sitä itse pysty kuvaamaan, jos aioo. Niin vaikka kopsahtas johonkin sitten. On täällä kyllä aika viileä ilma. No 7% akkua. Se ei kauaa tässä tabletissa kestä. Pitää varmaan ruveta lopettelemaan ja sammuttaa vahvistimet. Johottaa seinistä ja tabletti sisään ja konepelti kiinni ja joo. Pitäis varmaan uusi tarra tuo hommata. En lukenut Toyota laatuun voi luottaa. Niin se menee. Mutta joo, huomenna varmaan tässä tullaan pikkupätkää ja nähdään sitten siinä videossa. Morjens.